Huh, heinäkuun hellettä. Se on suurleuka täällä ja oluttestissä on kalja. Tää on Pivne Podziemie Schmielokrata Equanot Hop Heavy IPA. Tää on sellainen, jossa on ilmeisen paljon humalaa ja ilmeisen vahva myöskin on maulansa. 6-prosenttinen rankasti humaloitu havumetsää, kaikkea sellaista oikeastaan, mistä en pidä. Eli tää on nyt vähän sellainen, kun lähdetään mukavuusalueen ulkopuolelle ja testataan se. En ole nähnyt tällaista kaljaa, enkä ole maistanut aikaisemmin. Tää on varmaan tosi tymäkkä. Pien lasien se sujahtaa. Väri on yllättävän nätin näköinen. Mä ajattelin, että tää on sellaista kuparin tai ronssin väristä skeidää, mutta väri on lupaava. No muuten, nyt on humalaa. Rankasti. Mut onpa hyvä maku. Siis tämähän on... Joo, se on katkero. Se on tosi havuinen. Mut jotain pehmeetä, jotain kivaa. Alkumaku on jopa hieman makeaa kääntyvä. Sellainen kiva, helppo, lämminhenkinen. Sitten tulee kuivuutta vähän, ei liikaa, mut mukava katkero. Jälkimaku on karu. Se on pelkkää kuivunutta verikreippiä. Korjaan siis tavan kreippiä, ei verikreippiä, vaan tavallista, sellaista oikein terhakkaa. Ja ehkä pien limesin päällä. Mutta yllättävän hyvä juotava, siis helppo juotava. Tää on maukas, mukava. Jälkimaku on stydi. Se ei ole ärsyttävä, mutta se on stydi, se on rankka. Jälkimaku on oikeastaan tän alueen sellainen mielenkiintoisin osuus. Se toimii tässä, sitä löytyy. Itse asiassa nyt kun tätä on vähän maistellut, niin ihan tässä alussa on myös pian katkero käy. Sitten tulee joku hieman mallasmainen, semmonen mukava pieni pehmeys. Pienellä, ihan pienellä makeudella jopa. Mutta on aika hyvä karu. Tässä ei nyt ole mitään tarkempia määriä ilmeisesti noista humaloista, tai ei ainakaan näy, en ymmärrä nyt tästä puolan kielestä. Mutta 500 kappaletta millilitroja, ja onkohan toi Equanot sitten kenties ainut humala, mitä siihen on laitettu. Ei täällä nyt ainakaan saa hirveän paljon irti mitään, mutta on kova kalja. Yllätti. Muutaman arvostelun luen tästä, niin oli kyllä kuvailtu aika rankaksi kokemukseksi, vahvaksi ja stydiksi. Ja mulla oli sellainen ajatus, että yksi huikka ja sitten tulee laatta. Mutta ei, tää on hyvä. Ja tuntuu joka kerta vaan paremmalta. Mahtava maku. Mukava pehmeä alku. Pientä rotevuutta sitten pehmenee. Jälkimaku. Nyt alkaa se jälkimaku. Se on niin kreippinen kuin voi olla. Kuiva ja siis tuoretta. Tuoretta semmoista kuusen oksaa. Rankasti. Tää toimii. Mielenkiintoinen. Äärimmäisen mielenkiintoinen. Todella hyvä. Erikoinen ja lupsakka siinä samalla. Tää jälkimaku on jopa sellainen, että niin jotkut vois pitää sitä pahana. Röhtäisyn mukaan tulee sitä samaa makua ja se on mietykkää. Se toimii. Tää on karu. Toimii, luirasee, maistuu. Ja 6-prosenttisena mukava runko, ei liian vahva, mutta siinä on potkua. Kiva, kun katselitte Noltsikka-videon. Tää on laatu kaljaa Puolasta taas kerran ja maistuu. Nähdään taas ensi videolla. Morjens.